Suomalaisen miehen 7 kuoleman syntiä. Elokuvassa Piilopirtti. Penkkiurheilun tilalle. Kuntourheilua. Ja te siellä kotikatsomossa antaa vetää. Riemastuttavan hauska, huolella tehty komedia. Kunto korkealle kuukaudessa. Terveisiä Kososelle. Meille nousi seinä eteen, huktimet kun putos veteen. Elämän tuon liian reteen, päätimme näin jättää. Päivä! Päivä! Ja ollaan huimassa. No, sattu pieni vahinko. Käymme, sillä tähän vetoon voimat täytymättä. Arvostelijat kirjoittavat. Piilopirtti tarjoaa rennon hauskaa ajanvietettä. Leppoisia, aidosti komediallisia kohtauksia, joista on helppo nauttia. Luontevaa komiikkaa. Leo Lastumäki, Erkki Liikanen, Ritva Valkama, Petra Frey, Anu Panula, Kauko Helovirta, Olavi Ahonen, Pertti Palo, Jyrki Kovalev, Ursula Raini. Ihan samaa sisarusparvea. Isauko viimeinen pisara, miten vielä vanhoilla päivillä? Valkaisemme hieman nenää, hyvät tavat, niin ette nää. Kurvipaikat meitä enää kiinnosta, ei hetkeen. Sellainen on Piilopirtti. Mene katsomaan. Tarkistamaan kysynjyvää, ajatusta monta hyvää liittyy tähän retkeen.